No niin, terve, terve. Meikäläisen nimi on Jon Alokseen. Tervetuloa uuden video pari. Joo, ne oli vähän kastuttu, mutta se taisi olla vähän pieni sadekuuro. Se oli vain hetken aikaa ja sitten se loppus kuin seinä. Ei enää täällä sata. Jippii. En mä ihan niin omäräksi ne kastunut. Ja joo. Kyllä. En tiedä kuinka paljon videoita tänään tulee. Voi olla, että tää on ehkä viimeinen video tältä päivältä. Joo. Onneksi ei enää sataa ja ihme täällä ei vielä ukkosta. Et juu. Kyllä. Taas tulla joku mopo-auto. No joo. Antaa tulko. Se menikin. Tuo menee mopoon. Päätä vähän särkee, mut se on varmaan tästä juttuva ilma. Olinko virheellä ne kävelylle, mut tuli maha, sit haukkaa roista ilma kumminkin koko päivä sisällä maattuja. Joo. Kyllä. Aika hassu, että se oli vain pieni sateenkuuro, eikä sen enempää. Ja jos ei kauan ole mopo, niin jo. Juu. Kyllä.
katsoin nyt, meneekö mä kaverin tykkä käymään viikonloppuus. Viikonloppuna. Ainakin kaveri haluaa, että mä menen, mut en tiedä. Joo, aika hiostava ilma kyllä. No, en mä tiedä milloin ukkonen pamahtaa, jos pamahtaa. Joo. Mitä asiat tulee, jos tulee? Vai kaatuuko se? Se kääty. No. Vähän pää on kipeä. Katsojat varmaan odottaa innolla. VR pelistriimi. Tosiaan aloitellaan tänä vuonna Titanic VR. Viime vuonna piti kyllä aloittaa, mut mä luulin viime vuonna, että se on jo rikki, mut ei ollutkaan sitten rikki. Ja mä löysin ne kapulatkin. Nyt kun Minecrafti on tullut, noin leikkari Minecrafti VR-tuki, niin vois kokeilla sitä. Nyt kun on vähän niinku tilaa liikkua, niin niin. Voihan siinä Batmanin Arkham VR pelaillakin, kun jäi kesken. Juu. En tiedä, aloitanko mä videoilla vai nivellä. Titanic. Jos ei pysty striimaan Titanicin YouTubeen, niin varmaan sit kuvaamaan pelivideoit. Tai niinku let's play vähän niinku. Vähän hankala puhua, kun hiostava ilma ja tollanen tuolta tullu. Siin meni tollanen. Juu. Kyllä. Huhhuh. Mä luulin, että mä taas tuun ihan liikon määräksi, mut ei. Se oli vaan hetke. Hetke. Lillinen
se messi saatte. Mutta joo. Tää video laitetaan nyt tässä. Se on moi.